Mitäs me nyt tehdään? Kuvataan YouTube-video, mutta arvostellaanko me mopoja vai reagoidaanko me videoihin? Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään täällä on vierailevana tähtenä MC Kolamies. Moikku! Pitkästä aikaa taas täällä. Nyt olisi tarkoitus arvostella seuraajien menopelejä pitkästä aikaa. Mä en muistakaan, koska viimeksi me ollaan tämmöstä kuvattu. Ja nyt täällä on tänään Kolamies pitkästä aikaa mukana. Sit on aika monta jaksoa varmaan, kun siinä on ollut jotain muita. Ei ollut. Näitä on aika paljon vielä jäljellä, näitä mitä mä silloin joskus varmaan yli vuosi sitten kyselin, mitä mulle läheteltiin Snapchattiin. Mutta nyt mulla on semmonen uusi systeemi. Deskissä on ohjeet, miten näitä kuvia voi lähetellä jatkossa, koska haluaa. Lukekaa ne ohjeet, niin saatatte päästä sillä mopollanne mukaan tähän settiin, koska jos niitä lähetellään mitenkä sattuu ohjeiden vastaisesti, niin silloin ne menee roskakoriin. Arvosteluasteikko meillä pysyy samana kuin aina ennenkin, eli 5 on perussiisti, 6-7 perus tarrasarja tuunattu ja 8 ylöspäin sitten niin oikeasti rakennettu vehje ja alle 5, niin ne nyt sitten on mitä ne on. Kun on koskaan mennyt millään tavalla oikein? No ei oikeastaan, mutta sanotaan se nyt aina. Niin se on vaan niinku sen hetken mieliala. Me ei nyt perrata näitä jokaista mopoa toisinsa, että minkä takia me annetaan mikäkin arvosana millekin. Numero, arvosana, niin niitä ei kannata ottaa tosissaan. Ne on niin hatusta heitettyä, mikä sen hetken fiilis on. Toivottavasti meillä toimii nyt tää äänisysteemi. Ja mä veikkaan, että toi kohisee taustalla toi meidän ilmastointilaite, mutta siellä nyt saattaa jo olla semmoista pientä taustameteliä, mutta meillä ei ainakaan ole kuuma. Otetaanko me tosta ensimmäinen mopo? Yamaha YZF-R125 vuosimallia 14 ja mulla oli samanlainen, mutta musta. Tehoputki tähän on vaihdettu. Leovinse ja takavilkut on vaihdettu ja se on lutussa toi äänenvaimen. Onko tää vakio väritys ei vai? Ei oo vakio väritys. Tai joku tuuninkin väri. Ellei mä en muista yhtään mikä se noitten se tasalukuvuosi mallin väritys on. Kyllä se on tuunattu toi väritysmalle. Tää väritys tuunausmallista plussaa vaikka mä en nyt välttämättä sanoisi, että toi meikäläisen mieleen on se hienoin tuunaus, mutta on se hyvän värinen. Pitäisikö heittää se kova klassikko tähän heti alkuun? Perussiisti. Anna 7. Anna 5. Ole, ui saatana. Säikä. Taukohuudettu ruokatunti. Kuvattiin kerran semmonen hassu hauska voltti testausvideo arvostelu silloin, kun tää oli uusi juttu, mutta niitä videoita ei ikänä sitten sen jälkeen ollut. Kuvaako? Kuvaako tää? Ruokatunti on suoritettu onnistuneesti. Ja sit siinä kohtaa kun mä join, niin voiko lisätä semmonen Minecraft-juonti aina siihen? Husqvarna SM/VR. VR:n yläkerta, isompi kaasutin ja tehoputki. Ja lohkoja on viilattu. Ai hitto, numerokilipi ja harmaa swingi. Morjes ja lisää valo. Mut hei. Hussen lipalla. Värimaailma ihan perus punamusta, mutta se on toimiva. On yllättävän siisti. Poljin pamahtaa tuolta tosi hyökkäävästi. Kaikki harmaat osat mustiksi, ne olis kova. Handbrake tässä mallissa on joskus ollut, koska siellä on adapteri paikallaan, mutta siellä ei ole handbrakea paikallaan. Mutta yllättävän ok. Sanoisin jopa 6. Pitäisiköhän tulla kanssa 6:lla matkia. Honda CRF 450 vuosimallia 08 ja katusikailua tällä on kuulemma harrastettu. Renkaat on siihen touhuun yllättävän hyvässä kunnossa. Yleensä näissä katusikavehkeissä on ihan hitoon nuljut klemmin. Mutta lipalla se on kuitenkin käynyt ronskisti. Ahioma paperi. Etuvanne on ajettu johonkin kantoon solomuun, näkee tosta valkoisesta viirusta, että siellä on kyllä pykälä. Perus rossipyörä. Niin, eihän se nyt mitenkään erikoinen ole, eikä sitä ole mitenkään erikoisemmin tuunailtu. On siinä nyt uudet katteet ja punaiset keskiöt noissa vanteissa. 4.8/10. Heit mun luvun, niin mä sanoin sit 4.7/8. Perus vakio VM joku 70-luvun loppu tai 80. Pappa Tunatsoni. Kuva on vinossa. Että mä haluan tommosen. Emme tästä tappatunturista. Niin vaan tästä ruohonleikkurista. Kyllä. Toi musta tankki tuossa mopossa ei ole kyllä originelli. Se on joutunut tuunauksen uhriksi. Ja jonkunnäköiset polkimekki siinä on joskus ollut, mutta ei ole kyllä enää. Tai siinä on vaan toi varsi, mutta siinä on sitä poljinta päässä. Mä jotenkin uskaltanen epäillä tämän täyttä toimivuutta.
tosin nyt kuitenkin jotenkin kasassa. On se aika paljon kyllä elämääkin nähään. Mm, on se vanhakin. Näköjään sitä nyt heittäisi. 4.5/10. 4.7. Suomen mintei Suzuki GSXR125. Mä tiedän, että näitä on piikki sinäkin. Ihan vakio. Kikserit on vehkeenä ihan siistejä, toimivia näppäriä vehkeitä, mutta tää piikkinen ei kyllä sytytä. Tää on jotenkin toi maskiviritys, tommonen hölmön näköinen. Se on niinku ison pyörän etukäteen maskiviritys, mutta sitten just tää on tommonen perus kevarin mehupillikeula systeemi, niin se ei kyllä lähe. Originelli kilventelinä on semmonen, että kun se ajaa talvella lumipöykkä jumiin, niin on hyvä lapioida se pois sieltä. Mä en ymmärrä, miten ne ketkä suunnittelee ne pyörät on ajatellut, että toi on hyvä. Eikö se nyt niihin standardeihin niin päästä vähän siromalla systeemillä? Ei näköjään. Musta takasvinkin. Siitä plussaa. On se nyt periaatteessa siisti, mutta ei se nyt kyllä meikäläisen silmää mitenkään miellytä tää laite. Ei se mikään räpellettykään ole. Ja se varmaan aika tuore on, ei sen lukenut vuosimallia. Viitonen. Mä annan 4.7, koska tää on siisti. Ei sitä ole kaatultu eikä ryyppäilty, mutta tää ei kyllä ole meikäläisen mielestä hieno mopo. Perus 10-vuosimallin kotari, sitä on vähän viritetty, siinä on tehoputkeja ja kaasutin on ja läpät on. Rekisterikilpi on keuliskeltu kahtia. Änkkä lyhyt. Mallia saatanan kovaa meteliä pitävä ja tehoklommo pakoputkessa, mikä ei vie tehoa. Nää on hiton siistit nää rungon suojat, kun ne on carbon fiberia. No on kyllä siis. Musta swingi ja... Musta tankki. Kyllä. Minivilkku. Kotemassa pitäisi olla kyllä pallovilkut. No eessä onneksi joo. Niin se ei ihan niin törkeä toi takaa minivilkkusysteemi. 6.5. Mä välttämättä tosta tarrasarjasta ihan niin täysiä syty. Tai antaa 5.7. Kiivei RKF 125 vuosimallia 20. Tuo on ihan siistin näköinen. Nakupyöräkö tää on nyt niinku malliltaan? Taitaa piulla. Vähän siisti. Täysin vakio. 5.3. Tää antaa 5/10. Perussiisti. On se nyt ihan perussiisti kampe. Yamaha DT50cc. Tehoputkia rajoitin poistettu. Nyt on ainakin sinisellä maalilla menty. Toi ei oikein kyllä lähde toi kytkin koppa, kun se on sininen. Se on liikaa. Ja muutenkin toi sininen ei oo kyllä välttämättä paras mahdollinen sininen. Tuo katteet on siisti valakoset. Ja noi pinnapillit toimii, kun ne on valakoset. Mutta jos tuossa vähän enemmän olisi sähkösininen, tois olla kova. Sähkösininen on kyllä hiton siisti väri. Mun on annettava valitettavasti 4/10, koska tuo kytkinkoppa on niin silmäänpistävä. Antaisin 6, jos käynnistyspoljin olisi valkoinen, mutta 4.9. Yamaha YZ125 ja vuosimallia 96. Tääkin on saatana siisti vehejä. Ne on kliini peli. Ja tässä on nyt hitosti parempi toi sininen, toi rungon sininen. Joo, se on. Harmaa swingi. Yritetty korjata. Takakatteessa on tämmönen ikävän tyhjä kohta. Onko toi Foxin tarrasarja nyt sitten kaikista hienoin vaihtoehto? Ei välttämättä, mutta on se nyt kuitenkin niinku siisti. Ihan semmonen mediumi. Vanteissa voisi olla jotain väriä. Sinivalkoiset pinnapillit. 5.4/10. Mm-hmm. Suzuki S. Vuosimallia 86 ja 50 läppis. On rumalaitos. Sitä on siisti. On mustaa swingia ja on valomaskia ja on kromista vannetta. Tämmöisessä tommonen krominen vanne nyt toimii. On vanteessa heijastimet. Ja löytyy kunnon takalippaviritys. Se ei oo kato tässä, se on semmonen erillinen, että se voi ruuvata irti, vaan se on siinä. Noi kahvat näyttää semmosilta, että ne on just ihan helvetin kovaa kumia tällä hetkellä. Niin on kovempaa kuin tää meikäläisen puupöytä. Kovempi kuin tuossa seinässä. 5.5/10. Vanha kova klassikko Suzuki. Ollut näköjään laiskaa nurmikon leikkaaja kans. 4/7. Niin se on vetänyt puoleen väliin vaan ton nurmikon. Mm. Tai sitten se on tulossa justaan tolta. Sekin voi olla. BSC 125 kone vaihettu ja perus Jonne tuuninki. Eli tää on nyt semmosessa pienessä rungossa iso moottori. Periaatteessa ihan hauska vehje, mutta tää on kyllä vähän semmonen, että tää kestää sen yhden ajokerran maksimissaan. Katteet, siihen on tilattu jostain. Sen verran, että tää on paukkumaalilla tuunattu, että noin kahvat ja jarrupoliin on maalattu vaaleanpunaiseksi. Putki maalattu ruosteeksi. Ja keulimarauta on ruosteessa. 2.5/10. Mä en edes keksin numeroa tähän. Koska on se nyt kasassa, se voisi olla todella paljon paskempi.
Niin sillä 2,5. Derby. Huiput 93 automaatti. Onko tää sittenkin KTM, koska siinä on KTM etulokari ja välimallin lippa. Minusta näyttää tosi hassulta, kun on tämmönen koiran mentävä reikä keskellä mopo. Niin näyttää. Ja mä en välttämättä tosta KTM:n takakatteesta oikein lähtisi kyllä tämmöseen. Mutta laitteeseen. Mä en tiedä, että jos ton täyttäisi, niin tää voisi olla kyllä tosi nätti vehje. Tai paljon parempi ainakin. Niin. Ja minkä takia toi välipillin pitää olla 32 kilometriä pitkä? Mut jos nyt lyhentäis änkän puoliksi. Tää numerokilpi sopii tähän täydellisesti. Ihan hyvän näköinen toi lisävalo, se on aika mediumi. Kiilotetut niin swingit ja tämä vähän niinku kaksivärinen runko. Pient punaista yksityiskohta. Tuo on aika tommonen omalaatuinen valinta toi punainen väri lähes mustaan mopoon. Tuo välipillin pituus, kyllä siitä lähtee 1 piste per sentti. Tai otetaan nyt 1 piste per 10 senttiä. On 4 pistettä pois. Mä annan semmonen 6. Tää jotenkin sopii sille. Mä olisin, on jollain tavalla hyvän näköinen. Ja mä annan kun 4, niin silloin keskiarvo on 5. Fuusi on 110 vuosimallia 16 suti ja keuli. Eiks kaikki mopot sudi ja keuli, jos hausaa? Ja on sudittu. On sudittu. Ei nyt välttämättä ole meikäläisen mieleen tää Fusion Minicrossi. Tää on jotenkin niinku ehkä vielä jotenkin hölmömmän mallinen ja näköinen kuin mitä nämä BSC:t on. Ja ei yhtään sen parempi. Jos se toimii, niin. Mä annan 3 pistettä. On varmaan tällä kertaa samaa. Se voisi melkein olla kuvan taustapaikka, mihin toi voisi tunkea. Suzuki PV 94, 60 läppis ja perus PV. Ketjut vaihdettu, mudassa ollaan oltu. Swingi vaihdettu, takavieterit vaihdettu ja tanko vaihdettu. Ja muuten aika orikkinelli. En kyllä ymmärrä tätäkään hommaa, että äskeisessä oli kauhean pitkä välipilli ennen äänenvaimenta ja tässä ei olla sitten osattu tehdä sitä, kun se on niin kuin jälkeensä välipilli. Annan 5/10. On se nyt PV mutta, ja kasassa, mutta on se nyt vähän kyllä elämää nähään. Yamaha DT, vuosimallia 07 ja vähän on tekniikkaa jotenkin viritelty ja kuva on kyllä aika niin kuin, oikein tiedä miten päin sitä pitäisi katsoa. Tarrasarja siinä varmaan joskus ollut mallia Foxi, koska wingissä on jonkunnäköinen tarranpalanen ja takakatteessa, mutta etukatteet näyttää, että ne on ostettu uudet mustat. Penkki on yhtä ryypätty kuin me yleensä sunnuntaisi. Mua edustaa tätä kuvan kulmaa, niin mä annan 1. No mä annan 1,5, koska se ykkönen lukee tuolla taustalla. 1/10. Suzuki PV vuosimallia 90. Ihan siisti punainen. Joo, oli just semmoinen kiva punainen. Äänenvaimen, niin sinne on kyllä vaihdettu mallia erikoinen. Kytkin koppaa hiton clean. Aika tämmönen perus siisti ratkaisu. Clean, mopo tämäkin. Nyt tuli taas sitä hiljainen vai? Semmoinen juttu tässä nyt pisti silmään, että kun joku sanoi mulle joskus, että tällä ei pysty tekemään, että noista pumppujen systeemeistä, mihinkä tuo etulokari pultataan. Kun niistä menee kierteet aina, niin siihen ei pysty laittamaan läpipulttia. Mutta mä en tiedä, minkä takia siihen ei mukaan pystyisi pistämään läpipulttia. Tässä se on pistetty se läpipultti. Joku mulle tällä ei kerto, että se ei ole mukaan mahdollista. Tässä on kyllä muuten koko tehoputki. Mutta lämpörauta on sorvattu siihen kiinni. 5,5/10. Tän tulla 5/10. 38 Suzuki PV-putkeen. No mä olin just sanomassa, että alkaa pyrsimään nämä pikkumopot. Tässä on 4 eri sinistä. Tupit, tankki, ketjut ja sähköteippi. Ja rasvata ketjut sen jälkeen. Et on värisiä ketjuja kuullut rasvata. Ja siellä on muuten 5. sininen löytys. Takarattaasta. Joo, 4/10. 5. sinisen PV. 4/10. Ja toi T-pala on maalattu sillä, että sitä ei ole purettu ollenkaan vaan paikallaan päin, että ne on kaikki pultit ollut kiinni. Ching Cheng Mangi, 2010/110. Tankki on ryypätty. Äänenvaimeni mallia meluava. Typerä, kun nämä vanteet on eri väriset. Sähköt näyttää hyvin vedetyiltä. Etulokari on hyvässä kulmassa. Aggressiivisessa. Toi kuppipenkki on jotenkin sen näköinen, että yritetty on, mutta onnistuttu ei. Koska siitä on tullut tommonen tasana. Tässä on vaan istuttu lättänäksi. Mä sen sanoin, että jos säkin tommosen päälle istut tarpeeksi pitkään, niin siihen tulee tietynlainen kuppi, eikä se nyt lättänäksi mene. Jos tarvitte kuppipenkkejä, niin 25€ tuntia tuli istuttaa mopon päälle. 3,5/10. Tuntuu ihan samalla lukemilla. Siitä plussaa, että on Heidenauk klemmi edessä. Honda CBR 600 CC 91, mutta 97 vuoden katto.
käyttäjät. Agrobovicin pönttövaihetto. Ihan perus, vanhan mallin 600. Enkä kyllä oikeastaan ole varma, että mitä eroa 91 ja 97 katteella on, mutta jos ne on eri malliset, niin kyllä istuu tähän vehkeeseen hyvin. Vanhoista kyykyistä ne en tykkää yhtään. En mäkään. Se on tosi oudot nämä vakiovärityksiä. Niin no. No just tää on semmoset 90-luvun väriset. 4/10. 4/10. On nyt kuitenkin kasassa ja ihan sillai siisti, mutta... Jotenkin toi oudon liila ei nyt oikein nappaa. Se on ysäriliila. Se on jostain ysäriliila. Derby Senda vuosimallia 09 ja 50cc ja kuriton putki. Tankikorkki paikoillaan. Ei ole numerokilpeä, on musta swingi. Hopeat vanteet siinä nyt on. Pientä punaista tuuninkia sinne on yritetty. Onko voi... tuota takakatetta vähän leikelty? Mä väitän, että mun Derby Sendassa ei ole noin terävää tätä kohtaa. Niin mäkin ehkä veikkaisin, mutta jotenkin musta tuntuu, että ei sitä kyllä leikkaamallakaan ihan tollain saa. Onko ne joku tuuningit? Se voi olla. Anna vitos. Mopossa nappulakumit, niin ja nyt on aina vähän mitä ne on, mutta... On tää nyt yllättävän ok. Sinällään siisti, mutta kyllä se on tänne Pyhäjokeen voisi tunkea. 4.7. Tunturi Tiger. Vuosimallia 981. Tilanne, täällä on tiikeri. Vittu mä repeilen, kun mä olin tiikerin kanssa painimassa. Vittu mä repeilen, kun mä olin karhun kanssa painimassa viime viikolla, ei kun juhannuksena, mutta sä et uskonut sitä juttua. Mä luulen, että kun sanoit, että Kempi riistakamerassa on ollut 4 karhua, niin mä ajattelin, että olette mennyt 4 tölkkiä laittamaan sinne, että hehe. Hauska juttu. Onko siitä tuut? Mä tiedän, missä ne karhut on. No, Martin karhut. Se oli tää Martti Virralla semmonen jätkä, mikä paini noitten karhujen kanssa. Ja ne ei uskaltanut ne karhut enää lähteä haastamaan tota Marttia, niin sen jälkeen niistä tuli Martin karhuja. Joo, unohdetaan nyt noi karhupainit. Sen tiikerin kanssa mulla on valokuva, jos joku ei usko sitä. Näin kuva on otettu kyllä jollain... Yhtä vanhalla kameralla, mitä tää mopo on. Mutta on siisti. No en nyt. 5/10. 4/6/10. Hito on tiukka, kova klassikko. Yamaha Aeroxi 08. Vähän on viritetty. Onneksi puuttuu alakate. Tekee todella paljon paremman tästä vehkeestä, kuin alakate puuttuu. Ja kaikki nuo letkunpätkät ja sähköjohdot ja vajerit roikkuu maassa, kun sillä päästään. Se tekee kyllä tähän niin kuin se hienon näy. Toski on tommonen tyhmä reikä. Tää on saatana reijitetty kyllä tää vehje. Lentosiivekkeet löytyy tuolta takaa, jos tulee tilanne. Nyt kolmannen kerran tämmösen samanlaisen vitsin kyllä tähän heitän, että kyllä tämän kivoisi tonne jorpakkoon kyllä tyhäntää. No on nyt periaatteessa clean, mutta kyllä tonne jokeen sopis. Tää otan itseasiassa ton etulokari vielä pois, niin sit se sopis toi alakateeton vehjet tohon. Ja miksei samaa hikeen takaa katta jotakin. Niin. Ja jos vielä kova poika, että otat etukatteet pois. Teippaat Jesarin kanssa sen sähköt siihen kiinni. 7/10. 5.69/10. Nyt alkaisi olemaan tämä arvostelusetti tältä erää tässä. Mikäli haluat osallistua omalla mopollasi tähän meidän arvostelusettiin, niin deskissä on ohjeet, miten noita kuvia voi lähetellä. Ja noin numeroarvosanat on vähän semmoisia terveisiä perseestä, niin niitä ei kannata ottaa niin tosissaan. Ja nämä mielipiteet on meidän omia, että jos joku mopo on meidän mielestä hieno, niin se voi jonkun toisen mielestä olla hieno. Ja kyllä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta. Tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja kyllä, näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei! So let it rain on your spine, keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy, cause you're right.